Jep, meillä olisi testauksessa tällaista. Tän näköistä safkaa. Maksoi vaan euron tai 99 senttiä. Olisi niinku maistiaisissa. En tiedä sitten mitä tää on, minkälaista tää on. Joo. Tuolta. Siinä se näyttäisi nyt olevan sitten. Sitten safka. Siinä se safka sitten olisi. Että olisiko tää kuinka hyvää tommonen lihapullat ja perunamuusit. Maistetaas. Kohtalaisen hyvää ruokaa niin kuin 99 senttiä on, niin kyllä tää nyt kohtalaista on. Tääkin safka. Mut kyllä mä tälle ruoalle annan arvosanat 2/5. On kyllä niin hikisesti tehty, että tossa ei paljon ruokaa ole. Ja pakettiin näyttää, että se olisi tosi herkullista, mutta lihapullakin on aika kaksisia tää ruoka. Niin 2/5 on halpa hinta. Muuten tää on ihan, ei mistään kotosi. Joo. Jatketaan harjoituksia.